Tässä jaksossa testataan saksalainen ja belgialainen olut. No niin, ja sittenpä on ensimmäisenä saksalainen Hacker Pskor Münchner Gold. Nimi on aika vaikea lausua, mutta saksalainen ja pullo on tyylikäs. Hieno pullo tässä. Oho! Erityisesti on halunnut panostaa tässä niin nyt äänimaailma. Te voitte samaistua tähän. Kuulen nämä kaikki yksityiskohdat. Musiikkia korvissa. Ja väri on tuommoinen tuossa. Kullan keltana. Laitetaan siihen ruuttuun nyt, niin nippelitietto on vähän boksiin. Tässä kun maistellaan. Ja oikein miellyttävä ja raikkaama kuin olut. Oikein hyvä. Kyllä täytyy tällekin oluelle niin 5/5 antoa, että jos haluaa hyvän saksalaisen oluen, niin tässä on aivan loistava. Laitetaan arvosanas 5/5. Sitten on belgialainen olut. Hoegaarden Witbier. Miten nyt lausuttaankaan? Ja laitetaan tuossa infoboksi ja siihen ruuttuun. Näette vähän muita nippelitietoja tästä oluesta sitten. Ja nyt on värityksessä pikkuinen ero. Tämä on tämmönen sammempi. Ei ole enää kirkas väri. Sammeen väri. Hajusta ei osaa sanoa mitään, tuommoinen. En minä osaa oikein sanoa mitään, mutta maistetta, se on se tärkeä. Ovelan makuun. Ei ole missään nimessä pahan makuun. Maku on semmonen niinku, miten minä osasin kuvua. Ei ole semmonen raikkaan makuinen niinku se edellinen saksalainen oli, vaan vähän päinvastainen on tämä maku. Mutta siitä huolimatta silti joten niin hyvä maku. Vaikea kuvata sitä oikein. Ei ole pahaa silti. Kyllä minä 4 pinnaa tälle annan. 4 pinnaa annan, että jännän makuinen olut. Huomattavasti erilaisempi kuin tähän mennessä mikään on ollut. Mutta silti se on jotenkin hyvää makuinen. En tiedä, osaanko se liitteen oikein, mutta näin. Mutta siinä oli tämänkertaiset oluttestit, ja jos tykkäsit tästä tyylistä nyt. Tästä tyylistä, millä minä nämä tein.
pikkusen panosti enempi editointi sun muuhun äänimaailma ja näin. Ja, niin paina peukkuen ja kerro, jos tykkäsit, niin tehdä sitten seuraavat jaksot kanssa vähän samalla tyylillä ja tuua niihin kanssa jotta sitten uusia juttuja, elementtejä. Mutta kiitos, kun katsoit videon ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.